Henrik Haapala, Tappara eteni välieri 5-3 voitolla Lukosta. Oli melkoinen matsi. Oli kyllä yksi mielenpainuva matsi taas, mutta hienoa, että oli halli täynnä ja saatiin tuommoinen loppuvietolla. Ei voi kyllä kuin nauttia. 1-3 tappioasemasta lähdettiin päätöserään. Mitä asioita kävitte erä tavalla läpi? No ei, tuossa porukalla vähän aikaa otettiin hiljaa ja puhuttiin asiat. Sitten tuli Jupe ja kertoi, mitä pitää parantaa ja mitä tehdä. Ja kyllä meillä on sen verran kova joukkue, me ollaan tultu monta kertaa tänä vuonna takaa asemasta, niin kyllä me siihen uskotaan siihen omaan juttuun. Ja niin kuin nytkin nähtiin 4 maalia tuohon päätösereen, niin on se aika kova juttu. Lukko on taas äärimmäisen kovan vastuksen tässä sarjassa ja välttämättä 4-1 lukemat ei ollut niitä, mitä alun perin odotettiin. Mitä haluat sanoa kaverin suuntaan, kovaa joukkue? On, pakko sanoa, että tosi kovaa. Että ei, varmaan kaikki on nähnyt, että on ollut vähän vaikeaa tuolla ajan loukkaantuneet olla, mutta tosi hyvin pelaa kyllä Lukkokin. Mutta pakko sanoa, että onneksi saatiin käännettyä noin. Että tosi tiukkoja pelejä, 5 kappaletta, oikeastaan 4. Me otettiin sieltä 1 turpaan kunnolla, mutta on kyllä hieno joukkue ja hieno pelata vastaan. Tänään oli aivan täpötäysi Hakametsä. Millainen oli se yleisön tunnelma? Sekö se oli se yksi, mikä auttoi siivittämään siihen voittoon? No kyllä se on yksi iso osa tätä, että totta kai me ollaan tuo ja tehdään tuota porukalla ja tälle logolle, mutta on toi niinku hieno, että halli täynnä ja ei voi kuin nauttia, että onhan tämä ihan uskomaton paikka pelata. Kiitos Henkka, nautitaan hetki ja sitten välieri. Kiitos.